Tervetuloa taas videon pariin. Mun nimi on Käpi ja mä tykkään tosi paljon tehdä tällaisia. Joo. Tässä on mun inonkimaski, jonka mä tapaan vielä jollakin videolla. Joo, ei tarvi yhtään huolehtia siitä. Mut kyllä, mun mutsi on vähän ärsyttävä. Nyt se on siitä, lady. Joo, mun pitää mennä nyt syömään. No joo. Sillähän kestää. Hei, sun läksyt unohtuu. Tehdä. Sit sul tuli vielä varmaan... Mikäs tää on? Yhteiskuntaopista. No niin, lähtekää vetämään. No niin. Yhteiskuntaopista. Tää on mun vanha naamarini. Sanoiko hän juuri äsken, että hän aikoo rikkoa sitä? Älkää usko. Hän ei riko sitä. Nyt mennään ruostaa ruokaa. Ryöstetään ruokaa. Ja tulikuun käytetään hakkeja. Hyvä. No joo, ei mitään. Se oli vain pelkkäys. Moi! Moi! Mikä sun nimi on? Mä oon Helena. Tosi kiva, että nähdyttiin taas. Hei, tyypit katke. Tuolla ne kuulen ne tyypit. Tyttöjä hyi, ei. Tää ei kuulu videolle. Anteeksi siis, mikä ei kuulu videolle? Joo hei. Mihin noin muut katsoo? Ei kai taas. Päiviä se on pirellyt, moni! Tässä mie Antti Juusto. Käpin äiti nimeltä Para. Para. Moni! Helkku Helena. Oikea nimi Helena. Moikka!